Helsingistä. Huomenta. Ehkä emme kommentoi enempää tekniikan ihmeitä, vaan lähdemme puhumaan pedagogiikasta. Minä olen Tiina Herlin ja luokanopettajana pitkään toiminut henkilö. Ja vieressäni istuu Kaisa Lange. Olen äidinkielen ja kirjallisuuden opettaja ja opettajan kouluttaja Helsingin normaalilisiolta. Kyllä. Ja yritin keksiä nimeä tälle esitykselle, koska tätä ei varsinaisesti voi pitää luentona. Tämä on ei suinkaan mikään tekninen akrobatiaesitys, mutta ehkä voisi sanoa, että tämä on tämmöinen kuvitettu julkinen keskustelu. Eli me lähdetään liikkeelle kuvien avulla, josta ensimmäinen siellä jo näkyykin. Katsaat on saaneet keskustella toistensa kanssa pitempään. Ja kuvien avulla mä ajattelin esittää Kaisalle muutamia kysymyksiä ja sillä tavalla sitten lähteä keskustelemaan asioista. Ja tämä ensimmäinen kuva liittyy tähän yleisempään aiheeseen ja mun kysymykseni on, että mistä puhutaan, kun puhutaan koulusta? Mitäs vastaat? Mä ajattelen, että usein kun puhutaan koulusta, niin puhutaan rakennuksesta, jossa on 4 seinää, puhutaan opetussuunnitelmasta, puhutaan instituutiosta, järjestelmästä. Vähän niin kuin uskon ja kirkon suhteen, että puhutaankin kirkosta eikä uskosta ja uskonnosta. Mutta sulla oli, tässä kun keskusteltiin, niin sulla oli vielä toinenkin näkökulma tähän. No, mulle tuli mieleen, että joskus kun puhutaan koulusta, niin se kuulostaa vähän samalta kuin kun puhutaan markkinavoimista tai jostain sellaisesta asiasta, joka muka ei olisi ihmisten käsissä. Ja aina pitäisi muistaa, että loppujen lopuksi ihmiset niitä päätöksiä tekee jossakin kohtaa. Mutta koulusta voi toki puhua monesta eri näkökulmasta ja ehkä nämä tulevat kuvat avaa vähän meidän näkökulmia. Mennään eteenpäin. Nyt me yritettäisiin päästä siihen isoon kuvaan hetkeksi. Pystytkö Jerry auttamaan? Mistä kohtaa klikkaisin? Vaihtoehtopedagogiikoista voi käyttää erilaisia nimityksiä. On puhuttu reformipedagogiikasta. Voi myös puhua pelkästä pedagogiikasta mielestäni. Kaikissa Suomessa käytössä olevissa vaihtoehtopedagogiikoissa on paljon yhteisiä piirteitä, vaikka ne näennäisesti eroavatkin toisistaan. Niitä on käsitelty tässä kirjassa, jossa Kaisa ja minäkin ollaan kirjoittajina, eli lapsesta käsin pieni mainospala. Mutta se, mikä minun mielestäni on tärkeää, on asioiden pelkistäminen, asioiden kyseenalaistaminen ja ikään kuin yritys löytää perimmäisiä totuuksia. Sen joutuu aina uudestaan aloittamaan, mutta niiden kasvatuksen alueella on tehty jo satojen vuosien ajan. En tiedä, kuuluuko meidän päästä perille ollenkaan. Toivottavasti ei ihan sillä tavalla kun ehkä jotkut ajattelee, että on löydetty se joku selkeä totuus ja niin toimitaan. Mutta kun Tiina tuossa puhui noista, ja tuossa alussakin, kun meidät sisään esiteltiin, niin näistä vaihtoehtopedagogiikosta ja nyt Tiina puhui tuosta reformipedagogiikasta, niin mä ajattelin, että kaikki kehitys tai muutokset, niin ne on tietyllä tavalla reformia. Ja jotenkin mä en halua sitä vaihtoehtopedagogiaa, että niin suljettaisiin johonkin tiettyihin tynnyreihin tai laatikoihin, jotka elää jotakin kerran löytämänsä reformia. Eli reformia
uudistusta, kehitystä, kyseenalaistamista tarvitsee kaikki erilaiset pedagogiset näkemykset. Ne ei voi pysyä paikallansa ja totuutta ei kukaan ole onneksi löytänyt. Mm. Tähän väliin mä voisin ihan pakkoon lukasta tämä sitaatti. Makkaran täyttä järjestelmä ahtaa oppilaihin kuollutta tietoa, hajanaista hedelmätöntä pikkurihkamaa. Koulu on kirjan ja koulusalin vanki. Sitaatti ei ole ihan sananmukainen, mutta idea on oikea ja sisältö on oikea. Ja tämä on noin vuodelta 1865. Ja tämän kriittisen lausunnon esitti Sakarias Topelius. Eli uudestaan ja uudestaan asioihin on tartuttava. Nyt kysyn Kaisa sulta seuraavaksi, että saako koulussa etsiä ja löytää? Pitäisi saada, mutta jollakin tavalla tuntuu, että aika usein on kysymys siitä, että joku toinen on kyllä löytänyt ne asiat ja ne löydetyt asiat on sitten sun puolesta siis löytänyt. Niin, löytänyt mun puolestani sekä opettajan puolesta että varsinkin oppilaan puolesta. Mm-hmm. Ja ne löydetyt asiat on sitten niin kuin oppikirjassa ja opettajan päässä ja opetussuunnitelmassa ja sieltä löytyy aika usein niitä oikeita vastauksia. Me yritettiin löytää oikeita sanoja, kun me tästä asiasta puhuttiin. Me puhuttiin erehtymisestä ja virheistä ja etsimisestä ja todettiin, että ne on kaikki jollakin tavalla rasitteisia sanoja. Kyllä. Mutta joo. Etsiminen oli ehkä lähimpänä sitä, mitä me haluttiin. Niin ja sitten sillä tavalla kysymys oli kuitenkin sitä, sillä tavalla, että etsitään ja yritetään hulta sanoa, että kun lapsi oppii kävelemään, että se erehtyy tai tekee virheen. Että sen virhesanalla minusta on niin kuin omat ihan selkeät sisältönsä ja todellakin se etsiminen ja omaehtoinen oivaltaminen ajatteleminen olisi kai asioita, jotka liittyy tähän kanssa. Hyvä. No entä sitten asia joka mua on kautta vuosien kismittänyt koulussa. Tämä muotoilen sen kysymyksen muotoon jälleen, että saako koulussa tehdä rauhassa töitä? No ei todella saa siis. Musta tuntuu, että se on sellainen asia, joka eniten opettajia myöskin ehkä rasittaa ja stressaa. On se ikuinen kiire ja mistä se sitten syntyy. Täytyy päästä tiettyihin tavoitteisiin, täytyy tehdä suoritukset. Tunti loppuu, kurssi loppuu, jakso loppuu, lukukausi loppuu. Kaikki loppuu ne on sitten siihen. Periaatteessa aika sinänsä ei lopu. Entä saako koulussa kiinnostua asioista? Saako koulussa tutkia? Varmaan tietyissä rajoissa. Mä ajattelin, että sellainen eilen ihan nopeasti, eilen oli opetusharjoittelijoiden tunti, jossa meillä oli seuraamassa muitakin munkin aineen opetusharjoittelija ja hän hirveän hyvin sanoi, että kun siinä oppilaiden kanssa käytiin ihan tiukkaakin opetuskeskustelua, niin oppilailla yhtäkkiä heräsi niin kuin kysymyksiä ja kiinnostuksen kohteita ja tämä seuraaja sanoi, että hänestä oli hienoa nähdä, että kuinka rauhallisesti ja kiireettömästi tuntia pitävät opetusharjoittelijat lähtivät mukaan näiden oppilaiden kysymysten pohtimiseen. Mä ajattelin, että siinä on sellainen niin kuin ajan antaminen. Aikaan ja ajan käyttöönhän monet näistä kysymyksistä peilautuu. Ja siitä, se on yksi näkökulma siitä, miten koulussa käyttäytetään, miten aikaa käytetään, kuka määrää sen käytöstä ja minkä hyväksi sitä käytetään. Seuraavien kuvien avulla
kysyisin sinulta, Kaisa, että saako koulussa auttaa kaveria? Joissakin asioissa saa auttaa silloin, kun tehdään ehkä ryhmätöitä ja muuta, mutta jotenkin, ja sitten siellä on tietysti varmaan laitetaan oppilaita, jotka osaa jonkin asian, niin auttamaan sitten toista, mutta mä ajattelin, että sellainen auttaminen pitäisi mennä niin kuin tosi, tosi laajasti ihan kaikkialla, niin kuin kokeissakin. Ja koejärjestelyt, jos kokeita pidetään, niin muissa on sellaista, että tehdään yhdessä, eikö normaalissakin elämässä työpaikallakin auttaa toinen toisiaan, että sitä vaaditaan siellä. Että siihen niin kuin pitäisi sitä saada enemmän luontevaa toimintaa. Tähän kysymykseen liittyy mun mielestä valtakunnalliset kokeet esimerkiksi ja niiden merkitys. Tarvitaanko niitä sun mielestä? Silloin kun oli kuumimmillaan PISA-keskustelua ja näiden valtakunnallisten kokeiden esille tulo, niin EFEN edustajat kävi silloin opetushallituksessa puhumassa Jukka Sarjalan kanssa ja Ritva Jakku-Siivosen kanssa. Ja puhuttiin pitkään siitä, että silloin kun nämä valtakunnalliset kokeet todella pyrkii siihen, että niillä olisi... Niin niillä pyrittäisiin siihen, että kaikilla oppilailla ympäri Suomea olisi niin kuin tasa-arvoiset mahdollisuudet ja niin kuin katsomaan, että mihin voitaisiin tukea ja resursseja pistää, niin siinä mielessä minusta ne on hyviä. Mutta kun niistä on tullut kyllä jollakin tavalla sellaisia testimenetelmiä ja monet kunnatkin hankkii niitä, vaikka eivät kuulu otokseen. Ja minusta tuntuu, että siinä on ehkä käytäntö on kuitenkin vienyt toiseen suuntaan kuin mitä se olisi tarkoitus. Näin on. Olen samaa mieltä, että ainut peruste niiden, tai niin kuin niiden ainoa olemassaolon oikeutus on mun mielestä nimenomaan se, että taataan lapsille yhtäläiset oikeudet oppimiseen ja tasaveroiset mahdollisuudet kouluttautumiseen, mutta että mulla on jäänyt hämäräksi se, että miten paljon ne vie siihen suuntaan ja miten paljon niistä huolimatta tapahtuu nykyään koulujen eriarvoistumista. Ja mistä se sitten taas johtuu, se on mielenkiintoinen kysymys. Miten on mahdollista, että meillä säilyy kuitenkin vuosikymmenet koulujärjestelmä, jossa koulut suurin piirtein aika niin kuin tasaisesti eteni tahoillansa. Ja nyt yhtäkkiä meillä on avautumassa kuilu eri koulujen välille. Musta se on huolestuttava asia, johon pitäisi tarttua kaksin käsin. Niin kokeisiin vielä liittyy sitten, että kaikkia asioita ei voi testata. Ja niitä, mitä testataan, niin se merkitsee myöskin tietyllä tavalla niiden arvostamista. Ja ilman myöskin muuta. Sitä, että niitä sitten opetetaan. Eli siihen tulee sellainen noidankehä, jonka todella moni on niin kuin tajunnutkin ja ymmärtänyt, mutta se ei ole helppoa, että miten testaa erilaisia taitoja tai selkeitä tällaista muuttumista tai kehittymistä. Että sitä varten testit ja kokeet, ne on niitä pitäisi aina kyseenalaista ja miettiä uudestaan. Joo, toki on tärkeää, että niin kuin jopa lapselle itselleenkin niin kuin selvittää, että onko tarvittavat asiat opittu vai ei, mutta se, että onko aina tarpeen verrata hänen oppimistaan vieressä istuvan lapsen oppimiseen, niin se on toinen kysymys mun mielestä. Niin ja oppiko lapsi luottamaan numeroihin, että se numero sanoo jotakin, eikä siihen, että mitä hän todella osaa ja taitaa. Että se on asia, mikä liittyy tähän kanssa. No, seuraavien kuvien myötä tullaan taas seuraavaan kysymykseen, joka kuuluu näin. Saako koulussa opetella päättämään yhteisistä asioista? Muistan silloin, kun oli opetushallituksen tämä teemavuosi tästä kansalaiskasvatuksesta. Ja silloin puhuttiin paljon siitä, että oppilaalla pitäisi olla suurempia mahdollisuuksia vaikuttaa ihan todellakin muutakin kuin olla tänään huvitoimikunta. Ja
oppilaita, nyt mun abiturienttikurssini oppilaat totesi, että he tietää aika paljon näitä, että miten, että heiltä voisi todellakin kysyä opetusmenetelmistä, oppimisesta ja tota, miten voisi tehdä, että oppilaat on niin mieletön resurssi ja voimavara ihan opettajien ja koulun kehittymiseen ja paikanottamiseen yhteiskunnassa, että me käytetään todella vähän sitä. Joo, mä ajattelen sillä tavalla, että kaikenlaisia asioita pitää harjoitella ja koulun tehtävänä on, koulun velvollisuutena on harjoituttaa tiettyjä asioita ja yksi niistä asioista on oman mielipiteen esille tuominen, sen perusteleminen, ihan tämmöisiä, miten mä nyt sanoisin, teknisiäkin juttuja, joita tosin on vaikea testata, mutta kuitenkin, että kyllä ne mun mielestä ihan selkeästi kuuluu sellaisten asioiden joukkoon, joita koulussa tulisi harjoitella. Niin, eikö siinä nyt ole kysymys myöskin sellaista minäkuvan vahvistumisesta ja muiden hyväksymisestä, että sehän, nehän liittyy kaikki toisiinsa, että se ei ole pelkästään ihan vaan ilman muuta päätöksentekoa ja muuta, vaan se on niin kuin kaikki asiat kuulun yhtenä osana isoon kokonaisuuteen, tai etteisi koskaan unohtaa. Ilman muuta, ja sitten se, mihin se nyt ilmiselvästi kuuluu, on niin kuin kansalaiseksi kasvamiseen ja yhteiskunnan jäseneksi kasvamiseen, joka sekin on tärkeä asia ottaa koulussa mukaan siihen toimintaan. Tässä tullaan taas siihen samaan ajankäyttökysymykseen, että annetaanko keskusteluille aikaa, annetaanko keskusteluille tilaa, väittelyille, pidetäänkö jotakin luokan siivoamiseen liittyvää asiaa niin tärkeänä, että siihen uhrataan jopa 10 minuuttia jostakin tietyn aineen tunnista. Nämä on kaikki sellaisia arvotus- ja painotusasioita, joita jokainen joutuu pohtimaan tykönään kiireen keskellä. No yksi niin onkin, että sille, mille, mitä arvostaa, niin siihen löytyy sitä aikaa, siihen annetaan sitä näin aikaa. Näin se on. Aika on arvostamisen mittari. Kyllä. Okei. Saako koulussa iloita onnistumisesta? Joo. Toivon mukaan saa. Silloin joskus pari opetussuunnitelmaa sitten, niin olikohan sellainen opetussuunnitelma, missä oli tekemässä Päivi Atenäinen ja Jouni Välijärvi, niin silloin mä oikein tarkkaan katsoin ykkösestä yhdeksikköä, että mitä siellä opetussuunnitelmassa luki. Ja siellä oli hirveän pitkä, hienoa filosofista pohdintaa, ja siellä oli sitä iloa. Ja sellainen tunne mulla on, että kun mä katson nämä opetussuunnitelmat lävitse, niin ei kauhean monessa opetussuunnitelmassa edes alakoulussa mainita sanaa ilo. Ja myöskään siitä, puhumattakaan siitä, että voisi olla ihan todella ylpeä omista saavutuksista ja muiden saavutuksista. Ne on tunteita, joita täytyy voida näyttää ja oppia näyttämään ja käyttämään. Mm. Ja ulkopuolisen on vaikea arvioida sitä joskus, että mikä lapsesta on oikeasti saavutus. Kyllä, saavutus voi olla joku semmoinen, joka aikuisesti tuntuu varsin mitättömältä, varsinkin ala-asteella, mutta veikkaisin, että myös yläasteella. Kyllä. Eikö tässä tulla nyt just siihen, että katsotaanko asioita oppilasta käsin? Eli onko tämä, kuten joku sosiologi joskus on sanonut, että on vaikea tutkia lapsia, kun lapsi on aina jonkun lapsi, jonkun veli, jonkun sisko, jonkun opettajan oppilas, joka tietää, että miten niin kuin pitäisi tehdä, tai miten hän ajattelee, tai tuntee, tai kasvaa, tai kehittyy, mutta ihan tämän lapsesta lähteminen. Mutta siinä on tässä just kysymys, mitä sä äsken sanoit. Lapsesta lähteminen on sellainen asia, että se vaatii tietynlaista nöyrtymistä yhä uudelleen ja uudelleen. Sitä siis yllättää itsensä, miten mä nyt sanoisin, että siihen asiaan joutuu itse omassa työssään palaamaan yhä uudelleen ja uudelleen ja muistuttamaan itselleen monistakin asioista, muun muassa siitä, että aina ei tarvitse olla äänessä. Mutta sitähän tämä työ on, että mun mielestä se on niin kuin sisään rakennettuna opettajan työhön, että,
että perusasioita pitää palata miettimään aina välillä. Mutta eikö tähän liity myöskin siihen aikaisempaankin, mistä puhuttiin, niin myös sellainen, että lapsesta lähteminen saattaa ja ajan antaminen saattaa merkitä tästä tietynlaista kaauksen reunallakin olemista toisinaan, taikka että opettaja ei olekaan niin valmistautunut, että tietäisi, miten tämä käsikirjoitus nyt tässä menee. Näin vaan on. Että ollaan avoimia, on sitä aikaa ja kuunnellaan ihan vilpittömästi ja lähdetään mukaan. Se on aika pelottavaa kuulla. Näin on. Ja siihen oppii, sitä oppii sietämään ja sitä oppii nauttimaan mun mielestä niin kuin, kokemuksen karttuessa. Varmasti osa pystyy siihen heti opintojen jälkeenkin, mutta mä melkein sanoisin, että se vaatii semmoista tiettyä työelämäsuihkua ennen kuin nämä asiat todella niin kuin valkenee. Ja mikä mulle on tärkeää, en tiedä, ei varmasti kaikille, on se, että näitä asioita pystyy käymään läpi muiden ihmisten, siis työtovereiden tai muiden samalla alalla toimivien ihmisten kanssa, eikä pohtia niitä yksin siellä. Mutta eikö tähän sitten myöskin liity sit juuri se, että olisi niin kuin musta ihan todella aika rikkoa se myytti tästä yksin kärsivästä opettajasta luokkahuoneessa tai luokkahuoneen herrasta, jos nämä ääripäät ottaa. Se, että opettajan työn ei tarvitse olla, eikä se ole yksin puurtamista ja yksin vastuun kantamista, että niin. Vaan todella yhdessä tekemistä. Ja mä mietin esimerkiksi näitä kuvia valitessani, että kuinka monessa paikassa niin, tai onko sellaisia paikkoja enää olemassa, jossa näin tapahtuu. Että meidän mielikuvat siitä, minkälainen suomalainen koulujärjestelmä on, niin on kyllä aika, ainakin mulla aika hatara. Pitäisi päästä vierailemaan, pitäisi määrätä opettajat vierailemaan ainakin kerran lukukaudessa jonkun toisen koulun, jonkun toisen opettajan opetusta seuraamassa. No mistä sä mitään tiedät, jos sä oot siellä luokassa? Näinpä. Ja silloin täällä on, sulla on hetki aikaa ehkä puhua, tässä on taas se aikakysymyskin, mutta todella ulos luokasta, ulos omasta koulusta ja ulos omasta maastakin tekee ihan todella hyvää. Näin on. Nyt meidän aika tämän teknisen alkuvoimistelun jälkeen niin on pikkusen lyhyempi kuin mitä me kuviteltiin. Eli nyt me ehdotan niin, että kelaan loput kymmenkunta kuvaa vähän nopeammassa tahdissa ilman, että pysähdymme niihin, mutta kerron etukäteen, että mitä kysymyksiä olen ajatellut niistä kysyä. Ja sitten toivottavasti ehdimme ja pystymme yleisön kanssa keskustelemaan hetken aikaa ennen kuin meidän osuutemme on loppu. Eli seuraava kysymys oli, missä koulu on? Onko se neljän seinän sisällä, onko se luokkahuoneessa, oven takana vai voiko se olla muualla? Pitäisikö sen olla muuallakin? Mikä sitä estää? Mikä rajoittaa? Minkälaista oppimista koulu tarvitsee? Edellyttääkö yhteiskunta koululta mitattavaa oppimista? Mikä on arvokasta oppimista? Pitääkö kaikki pystyä mittaamaan? Sitten oli tarkoitus myös keskustella siitä, mikä on aikuisen ja lapsen rooli koulussa. Ja nimenomaan aikuisen ja lapsen ei ollut tarkoitus puhua opettajasta ja oppilaasta, vaan käyttää noita sanoja. Sen yhteydessä voisi jokainen jäädä miettimään sellaista käsittää kuin yhdenvertaisuus. Kyllä. Tämä on viimeinen kuva ja
tämän myötä heitämme teille sinne Otavaan pohdittavaksi seuraavan kysymyksen, että nyt kun uudet opetussuunnitelmat on rakenteilla, niin mille pitäisi antaa aikaa? Näin päätimme muotoilla tämän viimeisen kysymyksen. Emme puhu tuntijaosta, emmekä kehyksistä, emmekä resursseista, vaan pelkistimme sen asian tällä tavalla. Mille pitäisi antaa aikaa? Mitä arvostetaan siis? Ja mielellämme kuuntelemme, jos aamuvirkuilla heräisi jotakin ajatuksia tästä aiheesta. Kiitos. Sas, hyvää päivänjatkoa sinne. Kiinnostavaa seminaaria. Kiitoksia Tiina ja Kaisa. Tiinalla ja Kaisalla oli meille tosiaan